15. Leppäkerttu. Tämä lastenlaite asui Särkänniemessä vuoteen 2023 asti. 14. Tattiralli. Tämäkin leppoisa lastenlaite lähti suurin piirtein samoihin aikoihin, eli vuonna 2022. 13. Regatta. Tämäkin venekaruselli poistettiin samaan aikaan Tattirallin kanssa. 12. Taikajoki. Taikajoki oli leppoisa koko perheen laite, jossa vene liikkui hitaasti vesirataa pitkin. Laite ei ollut erityisen suosittu ja vei pienessä huvipuistossa aika paljon tilaa, joten siitä jouduttiin luopumaan, jotta X ja Hype saataisiin mahtumaan alueelle. 11. Super Bowl. Super Bowl ehti olla Särkänniemessä vain 2 kesää, sillä se oli vuokralla ruotsalaisesta Tivolista. Sen paikalle tuli seuraavaksi Frisbee, johon tutustumme myöhemmin tässä videossa. Eli kyseisellä paikalla on asunut useampi pyörityslaite Särkänniemen historian aikana. 10. Roundup. Sijalla 10 on laite, joka tunnettiin myös nimellä painekattila. Videomateriaali on Nokkakiven huvipuistosta, jossa laite nykyään asustelee. Ajelu perustuu keskipakovoimaan, joka painaa seisovan asiakkaan seinää kohti. Roundup on asunut myös Linnanmäellä ja Tykkimäellä. 9. Trombi. Tämä laite avattiin 2005, ja se on erikoinen siksi, että se on Suomen huvipuistohistorian ainoa huvipuistolaite, jossa liikutaan makuasennossa. Tämä ehkä kuulostaa hauskalta idealta, ja moni kuvittelikin sen tuntuvan lentämiseltä, mutta todellisuus joka tapauksessa oli hieman erilainen, sillä laitteen ajo ja erityisesti kierteet tuntuivat todella epämukavilta. Trombin kyytiin pääsi viimeistä kertaa kaudella 2023, jonka jälkeen se poistettiin, jotta paikalle saataisiin uusi perhevuoristorata Connect. 8. Ilmaveivi. Ennen myös nimellä Waveswinger. Moni ei tajua, että Särkänniemen keinukaruselli on uusi laite, joka tuli Ilmaveivin tilalle kesäksi 2018. Ilmaveivi tunnettiin aikoinaan myös nimellä Waveswinger. Yksi eroavaisuus on se, että uudessa keinukarusellissa on penkkejä, johon mahtuu 2 henkilöä kerralla. Sen nimi muutettiin Ilmaveiviksi Mikael Granlundin kuuluisan maalin jälkeen. 7. Hurrikane. Trombin ja Tornadon tavoin tämäkin laite oli saanut nimensä luonnonilmiöltä. Hurrikane ehti viettää puistossa 27 vuotta ja jäi eläkkeelle kauden 2018 päättyessä. Laite oli sen verran vanha, että se romutettiin sen sijaan, että sitä olisi yritetty myydä eteenpäin. Moni on kuvannut Hurrikania yllättävän hurjaksi, erityisesti sivuttaisen liikkeensä takia, ja täten moni myös jäi sitä kaipaamaan. Tämän lisäksi Hurrikanen kaltaista laitetta ei löytynyt mistään muualta Suomesta. Laitteella oli omaperäinen ääni, jonka kaikki siinä käyneet varmasti muistavat, aivan kuten turvakaaret, jotka painavat syliin ehkä vähän liian kovaa. 6. Take Off. Todellinen pyörityslaite, joka on tämän listan viimeisimpänä poistettu laite. Take Offin oli ensin tarkoitus siirtyä uuden Connect-vuoristoradan alta johonkin muualle huvipuistoon, mutta lopulta se päätettiinkin romuttaa, sillä se oli tullut elinkaarensa päähän. Saa nähdä, tuleeko Särkänniemeen jossain vaiheessa korvaavaa pyörityslaitetta, sillä kaikissa huvipuistoissahan pitää semmonen olla. 5. Jetstar. Jetstar sai kunnian olla huvipuiston ensimmäinen vuoristorata. Avausvuonna 1980 laite oli sinivalkoinen, mutta se maalattiin myöhemmin punaiseksi, jonka värisenä moni sen muistaakin. Jetstarissa ei myöskään ollut turvakaaria ennen vuotta 2008. Jatkuvien ongelmien jälkeen laite hajosi lopullisesti vuonna 2012 ja se päätyi romuttamolle. Pitkän iänsä vuoksi tämä on monen tamperelaisen ensimmäinen vuoristorata, jossa kävivät, ja minäkin olen yksi heistä, jos vauhtimatoa ei lasketa. Jetstar maksoi Särkänniemelle 2,8 miljoonaa markkaa, joka tämän päivän rahassa olisi noin 0,8 miljoonaa euroa. 4. Frisbee. Frisbee muutti Särkänniemestä vuonna 2004 Canobie Lake Parkiin Yhdysvaltoihin, ja näkemäsi videomateriaali on kyseisestä laitteesta uudessa kodissaan. Frisbee oli heilurilaite, jossa penkit oli suunnattu sisäänpäin, eikä ulospäin kuten X:ssä ja Swingissä. Laite oli vuokralla Särkänniemessä,
ja täten se vietti siellä vain 4 vuotta, vuodesta 2000 vuoteen 2004. 3. Aikamatto. Tämäkin yllättävän hurja lentävä mattolaite asui Särkänniemessä vuodesta 1983 aina vuoteen 2014 asti. Powerparkistakin löytyy vastaava laite aikoinaan, mutta tällä hetkellä Suomesta ei löydy yhtäkään lentävää mattoa. Aikamatossa 4 varren päässä oleva matto liikkui ympäri sekä eteenpäin että taaksepäin. Jos halusit mahdollisimman hurjan ajelun, kannatti mennä istumaan maton jompaan kumpaan päähän. Paikalla on nykyään troika, joka sai siirtyä siihen X:n alta. 2. Korkkiruuvi. Korkkiruuvi olikin merkittävä laitehankinta, kun se otti vastaan ensimmäiset asiakkaansa keväällä 1987, sillä se oli Suomen ensimmäinen pää alaspäin menevä vuoristorata. Muistan tästä laitteesta sen, että ajelu oli hieman epämukava, mutta ei kuitenkaan yhtä epämukava kuin Trombissa. Ja tämän lisäksi se ehkä tuntui vähän turhan lyhyeltä. Viimeistä kertaa tämän laitteen penkkiin pääsi istahtamaan vuonna 2009, jonka jälkeen sen korvasi kaudelle 2010 avattu MotoG-vuoristorata. Korkkiksen huippunopeus oli 80 kilometriä tunnissa, ja pää alaspäin siinä mentiin 2 kertaa ajelun aikana. 1. Halfpipe. Ykköspaikalle sijoittuu vuoristorata, joka oli yksi parhaimmista huvipuistolaitteista Särkänniemen historiassa. Halfpipe saapui puistoon vuonna 2003, vain 2 vuotta Tornadon jälkeen samalta valmistajalta. Tämän laitteen lähtö jäi monia harmittamaan, mukaan lukien itseäni. Halfpipeissa jättimäinen skeittilauta kulki U-kirjaimen muotoista rataa edestakaisin 70 kilometrin tuntivauhtia. Parasta tässä todella epätavallisessa vuoristoradassa oli painottomuuden tunne, jonka koit, kun vaunu kävi ylhäällä radan päässä. Halfpipe osoittautui kuitenkin Särkänniemelle liian kalliiksi ylläpitää, joten se päätettiin poistaa käytöstä 16 vuoden jälkeen vuonna 2019.